Heps heps ihmiset, se on Seppo tässä ja pitkästä aikaa ollaan pelaamassa jotain peliä, eli City Skylinesia jatketaan, koska me saatiin kommentti. Hieno. Sinne tuli kommentti mun vanhaan videoon ja mä olin tyyliin unohtanut kokonaan, että tämmönen peli on edes olemassa. Ja käskettiin rakentaa tänne tämmönen asuinalue, mutta mä yritin kuvata tästä jaksoa uudella OBS:llä. Ja sitten, koska mä joudun pätkäseen sen jakson sen takia, että mä sain hienosti jotain tehtyä, en mä muista mitä se oli, oli tarkoitus offscreenillä kerätä rahaa tai jotain muuta, niin mä katsoin sen video huvikseni ja se oli ihan kauhean näköistä. Eli siis pätki ihan kamalasti ja noin, ja sen jälkeen mä kokeilin uudelleen asentaa tämän vanhan OBS:n, ja sehän toimii. Toivottavasti se toimii. Eli nyt se tuntuu oikeasti toimivan jälleen kerran, joten voidaan pelailla tässä pikkusen. Mulla on ollut hirveästi kiireitä, mulla tulee olemaan myös hirveästi kiireitä, mutta mä yritän nyt kuvata enemmän tulevaisuudessa, koska mä tiedän, että katsojat yleensä tykkää enemmän, jos tulee enemmän videoita, koska niiden on vähän huono tykätä, teidän katsojien on vähän huono tykätä, jos ei ole mitään videoita. Ja, tai nyt en tarkoita sitä peuutusnappia, vaan siis yleensäkin niinku katsoja kiinnostaa kanavat, joihin tulee videoita ehkä vähän enemmän kuin semmoiset kanavat, mihin ei tule videoita ollenkaan. Ja huomatkaa, mä en osaa edes puhua enää, kun siitä on niin kauan, kun mä oon viimeksi tehnyt video. Mutta palataan nyt asiaan. Meillä on 200 tonnia cashmania. Meillä on kohta 60 000 ihmistä tässä kaupungissa. Meillä on 60 tonnin kohdalla mahdollisuus ostaa lentokenttä. Ja meillä on täällä uusi asuinalue. Ja sitten meillä on tässä tien toisella puolella tilaa rakentaa se lentokenttä. Me tarvittais junaraide sinne lentokentälle, me tarvittais vähän jotain muutakin sinne. Mä en edes tiedä paljon se maksaa. Mä en tiedä, se voi olla, että se menee ensi jaksoon, mutta nyt se tulee kuitenkin täyteen se 60 000. Ja se tarkoittaa, että tää kaupunki alkaa olla sitten samankokoinen kuin tää meikäläisen kotikaupunki. Niin kuin kaupunkialueena. Kuntanahan täällä on sitten niinku tuolla Mettissä asuu paljon enemmän ihmisiä sitten loppujen lopuksi. Unique buildings. Joo, ei kiinnosta. Mutta lentokenttä, ja se maksaa aivan hillittömästi. Katsotaan vaikka. Mutta me saatiin kyllä siitä myöskin rahaa ihan mukavasti. Ja tämä maksaa siis 150 tonnia ja sen ylläpito maksaa aika paljon. Eli musta tuntuu, että meidän täytyisi tehdä tälle alueelle ensin jotain, koska meillä on täällä kaikki päin hanuria. Meillä on roskahuoltoa kyllä löytyy jonkin verran. Mutta toisaalta meillä ei ole koko kaupungissa tarpeeksi. Ja sitten terveydenhuoltoa ei ole, kuolleittenhuoltoa ei ole, valoasemaa ei ole, koulutusta on yksi alakoulu ja näin edelleen. Ja siellä ei myöskään ole mitään työpaikkoja, eikä mitään high densityä. Eikö oliks toi? Toi läntti tuossa on high densityä. Toi keskimmäinen, eikös laitimmainen. Tää on, en minä muista, katsotaan. Kauppoja. Okei. Okay. Joo. Rakennetaan tänne nyt kaikki minimivaatimukset täyttävät systeemit. Eli ensin tommonen toho, sitten laitetaanko me tämmönen iso sairaala. Joo. Paloasema. Laitetaanko me iso paloasema? Joo. Toisaalta se voisi olla kyllä täällä päin. Niin me saatais sitten siitä hyöty myös tonne toiselle puolelle, niin meidän ei tarvi sinne tehdä omaa paloasemaa. Sitten meiltä loppuukin jo kohta rahat. Poliisiasema. Pienempi riittää, eiks vaan? 12 tonnia, se on ihan hyvä. Koulu. Täällä ei ole vielä tarpeeksi ihmisiä edes alakoulussa. Miten toi voi olla taas tommonen maaston kohta, että siihen ei voi rakentaa mitään vaan... Eikö niin, siinä on se krematoria, tietysti. Tuleeko tästä nyt taas sitten... Noni. Ja sähköä. Noni, tulihan sinne. Oliko meillä muuten vettä koko alueella? Oli. Hienoa. Rupes pikkusen lämpöalue nousee. Sitten metro. Koska me on tosiaan käytetty tuota metroa aika paljon tässä
tässä pelissä. Olisiko tonne yksi? Tonne toinen. Putki. Mihin se yhdistetään? Ei oo rahaa. On. Eihän voi noin tehdä. Mun on tultava tosta tänne. Sitten. Add stop. Add stop. No. Täyteläistä. Sitten sähköt tolle jotenkin tonne. Solmataan siihen jotain. Joo, sillä lailla. Mä en tiedä, onko mä kertonut teille, mutta mulla on tosiaan tämän kesän tavoitteena on jostain kaivaa sen verran rahaa, että mä saisin mikin päivitettyä. Kuten varmasti kaikki, jotka on mun kanavalla on yhtään video koskaan kattonut, niin tietää, mulla on ihan älyttömän huono tää äänenlaatu kaikissa mun videoissa, koska mä kuvaan tällä, tai kuvaan, mä äänitän tällä mun läppärin sisäisellä mikillä, joka on siis aivan kauheata muoviääntä. Mutta nyt on siis toivottavasti luvassa parannusta siihen. Olisi tarkoitus ihan kunnon mikkisetti hommata, Blue Yetit ja siihen sitten kaikki popfilterit ja muut. Että. Ja sitten myöskin laittaa se kauas tuosta tietokoneen tuulettimesta. Ja sitten mitä kaikkea muuta. Eri pöytään kiinni silleen, että kun mä hakkaan jalkojani tähän pöytään, niin kuuluu ihan hillitön ääni nykyään, mutta sitten ei kuulu enää mitään. Koska nykyään mä en voi liikkua tässä ollenkaan, koska tää rupee nitiseen natiseen tää mun pöytä ihan välittömästi. Joo. Siinä olisi nyt sitten aikamoinen kasvukeskus meillä. Mennäänkös offscreenille hetkeksi aikaa, niin mä kerään rahaa. Päästään rakentamaan se lentokenttä sitten. No niin, ette ole koskaan nähnyt mitään noin hirveitä rautatiehen liittyvää, mutta nyt sinun rautatie. Eli meidän hienot lentomatkustajat pääsee sinne sitten jotenkin. No, aivan jäätävää. Sitten nämä hiton sähköt pitää vetää tänne niin random reittejä, mutta toivottavasti ne saadaan kohta poistaa. Ja meillä on nyt 150 tonnia ja käytetään kaikki ne rahat saman tien. Tää oli vaikea saada tänne tää lentokenttä loppujen lopuksi, koska tässä on hyvin vähän tilaa, koska tässä se on jo slopes to steep ja tässä se on sitten ok. Ja sitten taas kun yritin sitä tänne jonnekin jänkeen, niin se on koko ajan slope to steep. Joten tossa on meidän ainut mahdollisuus. Mä en tiedä, että näitä pystyy kuulemma jotenkin upgradeaan näitä lentokenttiä. Mutta tossa ei ole tilaa upgradea sitä, ei mitenkään tilaa. Mulla on rahaa. Vielä on. Rahan tuloa ei voi estää. Okei. Nyt me tarvitaan sähköä. Sähköä me saadaan täältä. Riittääkö meidän rahat siihen, että me ajetaan sähköt tuonne? Kyllä. Varokaa lentokoneet sitten, että te osuisi sähköjohtoihin. Nyt siellä on kaikki, älkää itkekö. Täydellistä. Ja tässä on muutama talo, tai siis tämmönen marketti, kauppa, siis commercial, siis mikä se? Low density commercial zone tyyppinen ratkaisu. Ja ne on siinä sen takia, koska tänne tulee paljon turisteja, totta kai lentokenttää pitkin tulee paljon turisteja, joten niillä pitää olla sitten jotain. Mä en sitten tiedä, mitä tänne oikeasti pitäisi laittaa. Officeja? No ei, niillä ei ole työntekijöitä. Kauppoja? Ehkä. Asukkaita? Ei, koska täällä on melua, ne ei voi elää täällä. No minkä takia ne muuttaa tänne? No sen takia, kun ne on lähellä kaikkia palveluita. No laitetaan siihen tommonen. Sitten ne valittaa hetken päästä, että täällä on liian meluisaa, ei täällä voi elää.
No, aivan sama. Toivottavasti tämä meidän liittymä nyt on riittävän tykki tähän hommaan. Uskoisin niin. Pitäisikö meidän tehdä tähän toinen? Ei. Ei tosiaan. How to upgrade. Vissiin se on ainut mahdollisuus on se, että niin kun lyödään tuolta budjettipuolesta vähän lisää panostusta tuolle lentokentälle, niin sitten se lähtisi kulkeen paremmin. Ehkä. Mä joudun nostamaan tänne lisää näitä roskiksia, koska nämä loppuu vaan oikeasti kesken koko ajan. Ja siis tuhotaan melkein 1 000 000 roskasäkkiä viikossa. Ja se ei riitä mihinkään. Nämä kaikki talot on ihan ruskeana täällä edelleen. Täälläkään ei ole mitään huolta. Tuonne mä laitoin uuden pömpelin, en ole siltikään hakenut tuota mitään. Mennään katsoa, mikä siellä on. Varokaa tuulettimen huutoa, se tulee kohta. Mennään liian lähelle. Missä täällä on nyt joku jumi, ettei meidän roskisauto päästä sinne? Sieltä tulee roskisauto. Se menee tonne. Okei. Okay. Ai niin joo, sen mä unohdin tosiaan kertoa, että täällä meidän uudella alueella me kokeillaan uutta liikennemallia. Täytyy seurata, miten tää toimii. Eli koko tää systeemi on yksisuuntainen näin päin. Eli näissä on yksisuuntaista ja nämä kaikki tiet on yksisuuntaisia tonne päin. Eli näihin risteyksiin ei pitäisi tulla mitään himoruuhkia. Samoin täällä ei pitäisi tulla. Mutta mä en tiedä, pystyykö nämä menemään tälle puolelle tätä tietä ollenkaan, kun ei ole kaksisuuntaista tietä. No tässä ne ainakin pystyy. Toivottavasti ne pystyy, koska se nyt olisi aivan täysin vammaista, että jos on yksisuuntainen tie, niin ne ei voi mennä toiselle puolelle tietä ollenkaan. Mutta katsotaan. Työntekijöitä, muutama. Vähän kauppoja. Silleen se on ihan hyvää aluetta vissiin elää sitten näillä. En mä uskalla siihen laittaa varmaan high densityä, koska sit niille ei ole mitään, ne tarvis kaiken. Koulut ja kaikki muut vastaavat systeemit. Miten meidän yliopistopuoli? Meillä ei taida ihan lähellä olla yliopistoja. Noisentään pääsee tonne keskustan suuntaan. Täällä on kaikki hyvin. Ei se niin justiinsa. Laitetaan noille ala-aste tonne. Tarvisiko nekin metro? No ei meillä ole kyllä rahaa tehdä niille metroa vielä. Meillä on juna. Pitääkö junalle muuten tehdä niitä reittejä? Ei. Damn it! Minunhan olisi pitänyt tehdä jo ajat sitten näitä reittejä näille. Missä on meidän juna-asema? Add stop. Add stop. Add stop. Add stop. Kompleteline. Noin. Hemmetti. Meidän hieno junaraidehan on ollut ihan turhaa täällä, kun ei meillä ollut mitään reittejä. Perhana. Oishan noin nyt pitänyt tajuta, että nekin pitää tehdä. Metro. How much? How much metroputki? Drag line to add stop. Add stop. Näin. Ei ollut niin vaikeaa. No niin, nyt meillä on metro ja nyt meillä on juna. Pitäis näillekin keksiä jotain? Ei kai. Eiks nuo tavarajunat kuitenkin osaa mennä ihan automaattisesti? Miksi sä menet siihen suuntaan? Ei sitä ollut näin suunniteltu. Miten sä sieltä nyt pois meinasit tulla? Tostako? Oh god damn it.
silloin kun sä meet sinne, niin sun pitäisi tulla tästä näin, mennä näin, täältä näin ja sitten tosta takaisin. Ei. Eikö sä haluat väkisin mennä tämän tavara-aseman läpi? No? Hei, lentokone. 747. 23 matkustajaa. Meidän kaupunki on ihan paras. Silloin kun mä tein jonkun hiton kusetuspeli, missä mulla oli kaikki nämä modit, mitkä ne on. Ne, että on loputtomat rahat ja kaikki muutkin. Ne kun oli käytössä, niin ei mulle tullut yhtään matkustajaa lentokoneella. Nyt tulee 23 tyyliin ekalla koneella. Hei, vesipuoli. Muistaakseni meillä oli, no ei ole vielä ongelmia. Mutta mä tein tänne tosiaan uuden tämmösen paskavesilaitoksen, koska nää alkaa olemaan vähän niinku tiellä. Eli niitä pitäisi roudata tänne päin sieltä jossain välissä. Nyt meidän kargo-laiva. Jee. Ei ole paljon tuotavaa silläkään. Mutta tää tuntuu olevan ihan hyvässä jamassa tää meidän öljyfirma. Täällä on vähän valitetaan vaan jostain not enough raw materials, mutta hyvin vähän verrattuna näihin muihin tehdasalueisiin, mitä meillä on. Täällähän jokainen tehdas valittaa siitä. Täällä on aina jotain valittamista. Not enough buyers for products. Best parts. Ei, mikä ruuhka. Varokaa taas tuuletinta, kun zoomattiin näin lähellä. Kuka nää tieto on suunnitellut? Eikö niin minä? Ei pyöräilijöitä. Kävelijöitä. Vittu mikä lössi kävelijöitä. William White. Educated teen. Residence at Strawberry Residence. High school student at high school. Going to All the Things Superstore. Tää pelin detailit, siis yksityiskohdat tässä pelissä, ne on aivan käsittämättömiä. Yksittäinen ihminen pongaat sen tuolta ja sitten löytyy kaikki tiedot. Hieno ruuhko Hermannit. Ja sitten se ajaa auton alle, heti siinä risteyksessä. Ei seurata enempää niitä, tulee vaan paha mieli. Onks täällä metro? On. Hyvä. Meillä on kaikki hyvin. Melkein. Hei, meillä pitää ehdottomasti olla täällä tämmönen pienempi paloasema, siis tuota poliisiasema täällä lentokentällä, että kun tänne tulee joku. What? Ai niin, sä et voi mitenkään mennä tänne siitä. Joo, ei tietenkään. Siirretään sitä sitten. Joo. Totta kai sehän nyt on väärällä puolella tietä, eihän se. Oh, come on. Tässäkö sen pitää olla? No näin. Tuo on varmaan hieno taas jonkun hiton. Esimerkiksi sairaalan kannalta taas varmaan tosi hieno, kun sen pitäisi olla täällä, jotta se pääsisi yhtään mihinkään. Jos se on tässä, niin se ei enää pääse tohon risteykseen tossa tähän. Jos se on täällä, niin se ei pääse enää mihinkään. Jos on täällä, niin se ei voi mennä yhtään mihinkään tosta enää. Hemmetti, tää on kyllä kämästä. Pitäisikö näillä olla joku viihdyke? Mikä se oli se kaikkein pieni? Oliko se tää Blasovits? Blasovit Trees. Sellainen. Siitä. Be happy. Ai niin, nää on näitä. Tosiaan. Mä luulin, että mä oon päässyt nämä kaikki tämmöset. Mitä näihin vaaditaan näihin erikoisrakennuksiin. Mutta ei, vaan siis näähän menee pelistä toiseen. Eli kun mä oon niillä modeilla tehnyt jotain tiettyjä asioita, eli siis kusettanut, niin mä oon saanut tuolta tollasia erikoisrakennuksia myös tähän peliin. Tähän maailmaan, jolla ei ole mitään tekemistä sen toisen maailman kanssa. Tässä maailmassa ei koskaan oltu millään muulla modeilla kuin tuolla autobuldosilla. Ja silti mulla on noin kaikki auki täällä. Ei ole ihan paras mahdollinen peli. Mä ajattelin, että mä oon jo saavuttanut jotain, mutta en ole näköjään oikeasti mitään. Huhhuh. Tää vähän hidastaa peli, kun nykyään ei pysty enää speed-uppia käyttämään ollenkaan.
vaan siis kun ne rupeaa huutaan aivan liikaa, jos sitä rupeaa käyttää, niin on syytä käyttää sitten vaan tätä perusnopeutta täältä. Ja sen takia me ei edetä tässä pelissä juuri ollenkaan, joten täytyy ruveta tekemään enemmän noita pätkäsyjä kesken jakson, että saan rahaa kerättyä välissä. Ja tosiaan, jos te olette seurannut tätä peliä joltain muilta kanavilta tai itse pelannut tätä, niin kertokaa ihmeessä, mitä tässä voi tehdä seuraavaksi, koska tää alkaa mun mielestä olemaan aika valmis tää peli, että meillä ei tässä ole hirveästi mitään tekemistä, ja tää meidän maailmahan on ihan, mitä mä sanoisin, huono. Eli siis tää on siinä mielessä huono, että me on alusta asti peilattu kaikki nämä liittymät. Meillä on tää liikenne on ihan älyttömän surkeata. Meillä on kaikki rakennettu liian tiiviisti. Ja meillä ei ole mitään niinku raw materiaaleja, meillä ei ole mitään. Meillä on kaikki siis pielessä. Oikeastaan tää yksi asuinalue täällä, tää perkeleen porvarialue, niin se on ainut missä asiat hyvin. Mutta todennäköisesti me jatketaan tässä maailmassa kuitenkin, koska en mä jaksa enää uutta ruveta vääntää ennen kuin tulee seuraava tai isoa päivitystä, koska tässä ei yksinkertaisesti, tää on niin täynnä tämmösiä tyhmiä glitsejä tai bugeja, ei niitä, en tiedä voiko niitä sanoa glitseiksi tai bugeiksi, ne on ominaisuuksia tässä pelissä justiin, että kaikki ihmiset kuolee samaan aikaan, jos sä oot läntänyt tämän kokoisen alueen tähän jotain high density rakennuksia, niin ne kaikki ihmiset kuoleekin samaan aikaan. Se on ominaisuus tässä pelissä, siihen pitäisi tottua ja ne pitäisi ne alueet laittaa sillä lailla, että niitä ei laittaisi kaikkia samaan aikaan. Heti kerralla räjäyttäisi siihen kaikki ihmiset asumaan. Mutta joo, aivan sama. Turhaan mä tässä kai selin. Eli joo, jos teillä on jotain ideoita tähän peliin, tähän maailmaan, niin kertokaa ihmeessä. Mitähän tälle alueelle piti oikein tehdä? Mä en muista enää. Siinä kommentissa oli vaan, että tee sinne joen toiselle puolelle joku asuinalue. Nyt siellä on asuinalue, nyt siellä on vähän kaikkea. Pitäisikö meidän laittaa sinne lisää high densityä? Oli täällä vissiin tää ihan perustie käytössä. Ja tästä tein, tai siis puoli jaksoa tai jotain 10 minuuttia kuvasin jo. Mutta tosiaan se uusi OBS, se multiplatformi, niin se tallentaa flashina kaiken, ja se oli ihan kauheeta se video. Se pätki paljon enemmän kuin mitä siinä mun viime Tutski-jaksossa se viimeinen pätkä, jonka mä luulin, että se pätki paljon. Mutta se johtui tosiaan siinä Tutskissa se lopun pätkiminen johtui siitä, että mulla oli se näytönohjaajalta rasittavaan testi menossa siellä, se jokeri juttu. Mutta ei hölötetä siitä sen enempää, koska tuntuu, että näitä mun pelivideoita katsoo vähän eri ihmiset kuin tekniikkavideoita. Mä oon kysellyt muuten testiin laitteita, noin niinku by the way. Ei ole vielä tullut vastauksia, enkä tiedä tuleeko edes vastauksia näin pienelle kanavalle, mutta se olisi ihan kiva, jos sais laitteita testiin. Mutta eiköhän tää ole tässä. Mä en oikeesti tiedä, mitä tässä pelissä voisi tehdä. Tää vaatisi niin hirveästi offscreenia nykyään, että saisi sitä rahaa kasaan semmosen miljoonan per jakso, että pystyisi ruveta rakentamaan esimerkiksi tohon jotain uutta ja sillä lailla. Koska tän läntin tekemiseen meni se joku 200 tonnia. Niinku instant. Ja tänne meni toiset 200 tonnia. Että joo. Musta tuntuu, että me nähdään ensi kerralla, koska se nyt sitten ikinä onkin. Ja sillä lailla. Minä olin Zeppo, tämä oli City Skylines. Ja sinä olit hyvä katsoja, kiitos siitä, että katsoit videon. Me nähdään ensi kerralla, se on morjens!